No niin, morjes. Me ollaan kuulkitaan kokoomuslistille. Täältä löytyy aika hyviä ehdokkaita. Kattokas tänne. Moro. Kuka sä oot ja mistä sä oot? Sanna Salosta. Sanna Salosta. Okei, mikä sun sukunimi Sanna on? Lundström. Sanna Lundström Salosta. Sanna, mikä sun Salossa tärkein tänä vuonna? Teillä on vissiin vähän taloudellisia ongelmia. Ai, oot kuullut. On kuullut. Se joku yritys niin lopetti toimintansa sillä. Ja se jätti kiva juttu. Joo. No, Salossa kaikki tärkeintä nyt on tietenkin talouden tasapainottaminen. Ja sen takia ketään ei voi luvata mitään kivaa kenellekään. Ja siksipä meillä oli ehkä hiukan hankala saada ehdokkaita. Okei, montas kokoomuksen ehdokkaan Salossa? No, täyslista tuli sitten loppuviimeksi, kyllä. No, mutta sehän on loistava. Joo. No mitäs, eli sä ajattelet taloudesta niin tärkein asia, että ei saa luvata liikaa? Joo, kyllä. Se kuulostaa hyvältä. Joko teillä on numerot tullut? Oh, 161. Hän on Sanna Salosta 161.